heti vasen 5 kirraa likaa lopussa. Siis heti vasen 5 kirraa likaa lopussa. 20 oikea 7 likaa. Heti vasen 6. Jatkuu oikea 2 pitkä. 20 huomio vasen 4 urat, jatkuu vasen 6. Siis huomio vasen 4 urat, jatkuu vasen 6. Jatkuu oikea 7 eli sillan kylään. 30 oikea 5, heti lyhyt vasen 5. Nyt oikea 5, heti lyhyt vasen 5, heti oikea 5. Jatkuu vasen 2 yli nyppyskirraa risteys vasen 7 äkkiä. Kirraa risteys vasen 7 äkkiä. Heti oikea 3 sumppu, 20 vasen 8. 7. Jatkuu vasen 6 urat. Heti oikea 1. 30 oikea 9. Siis oikea 9. 20 vasen 3 urat. Heti oikea 5. Siis vasen 3 urat. Heti oikea 5. Jatkuu vasen 6 urat. 20 vasen 2 sumppu 10. Oikea 4. Heti vasen 4 kirraa älä. Heti oikea 5 kirraa urat. Siis oikea 5 kirraa urat. Jatkuu vasen 5 pitkä älä. Siis vasen 5 pitkä älä. 40. Oikea 5. Siis oikea 5. 100. Vasen 1. Jatkuu oikea 1. 20 jarru. Vasen 9. Siis jarru. Vasen 9. 40. Oikea 2 sumppu. 30. Oikea 3 jatkuu vasen 7. Siis oikea 3 jatkuu vasen 7. Heti oikea 8 pitkä. Ja heti vasen 2 yli nypyn sumppu urat. Siis heti vasen 2 yli nypyn sumppu urat. 20 vasen 1 30. Oikea 4 kirraa. Siis oikea 4 kirraa. 30. Oikea 3 miinus älä. 20 vasen 5. Siis oikea 3 miinus älä. 20 vasen 5. Jatkuu oikea 4. 40. Nyppy oikea 1 20 ja vasen 7. Siis nyppy oikea 1 20 vasen 7. 40. Huomio oikea 7 pimentossa. Siis huomio oikea 7 pimentossa. 20 vasen 1. Jatkuu oikea 1 30 jarru yli nypyn vasen 7. Huomio risteytyy oikea 7 yli tien. Jatkuu oikea 1. Jatkuu vasen 1. 20. Vasen 1 urat. 30. Oikea 2 urat. Jatkuu vasen 3 urat. 50 jarru yli nypyn oikea 7 vähän kiekkaa. Jatkuu vasen 2 kirraa 6 pitkä hiekkaa maali.